Lipikarja mukaan. On käytetty myös tällaista, tämä on aika paljon käytetty ja suosittu malli, että ei pelkästään se ilmasto, hiilidioksidi, biodiversiteetti, vaan meillä on paljon erilaisia rajoja, joita meidän planeetta pystyy palvelemaan meitä, tuottamaan meille. Nyt me pystytään jo mittaamaan 9 näistä eri osa-alueista ja 6 niistä on jo ylitetty sen turvallisen rajan yli, mitä pystytään niin kuin rajallisen planeetan rajoissa käyttämään. Ja nämä on aika hurjia lukemia, kun sitä käy ajattelemaan. Ja sitten täällä on esimerkiksi vielä tällainen merien happamuuden lisääntyminen, iso pykälä, että kohta mennään rajan ylitse ja käykö siellä yhteyttämään kykenevät planktonit kuolemaan ja näin eteenpäin, joka sitten taas aiheuttaisi yhden ison aallon ja kiihdytyksen lisää. Eli siellä on tällaisia kiihdytyspisteitä tosi paljon, joita kohti mennään nyt hirveätä vauhtia. No mikäs matkailun rooli tässä kaikessa sitten on? Jotakuinkin vähän laskelmien mukaan 6-8% eri tavoilla laskettuna on matkailun niin kuin osuus kaikesta tästä näin. Ja sehän ei kuulosta sillä tavalla kovinkaan paljolta, mutta se on taas, että kun katsotaan keskiarvoja, mutta sitten kun katsotaan, että miten nämä kohdistuu, niin siellä on jenkit, australialaiset, pohjoismaalaiset, Saksa ja Iso-Britannia, joissa tämä lentäminen esimerkiksi, tämä on lentämisen päästöt, niin on tosi isossa roolissa siinä, että kuinka paljon maasta tulee päästöjä. Ja nimenomaan kuinka paljon matkailusta tulee päästöjä, että koko maailmanlaajuisesti matkailun päästöistä puolet suurin piirtein tulee lentoliikenteestä. Sitten kaikki muut on niin kuin pienempiä osa-alueita, eli sillä tavalla se liikkuminen, paikasta toiseen pääseminen, joka on niin kuin ihan matkailun ydinjuttuja, on myös yksi kaikkein isoimmista haasteista ratkaista. Ja tietysti matkailussa on se vielä, että matkailun päästöt ja lentämisen päästöt ovat aika pitkälti yksi yhteen suhteessa matkailun kasvuun. Päästöt on kasvanut sitä mukaan, kun matkailu kasvaa. Miltä globaali matkailu näyttää? Maailman matkailujärjestö World Travel Trade Council esimerkiksi ennustaa, että tämä on vasta alkua, että meillä on todella lupaavat seuraava vuosikymmen tulossa, kestävää kasvua, mahtavia uramahdollisuuksia. Vuonna 2023 niin 16 triljoonaa dollaria, se on nyt 11, eli niin kuin 50% ajatellaan matkailun kasvavan seuraavan 10 vuoden ajalla. Matkailu rikkoo kaikki ennätykset periaatteessa joka vuosi tästä hamaan tulevaisuuteen asti. Ellei sitten tule jotain koronakakkosta tai lintuinfluenssaa tai jotain muuta, joka taas laittaisi matkailun polville. Ja totta kai näidenkin todennäköisyys kasvaa sitä mukaan, kun biodiversiteetti häviää. Mutta ainakin niin kuin matkailutoimialan puolesta niin kuin kasvumahdollisuudet ovat upeat. Mutta tietysti, koska eletään rajallisella planeetalla, niin se kaikki kasvu päättyy johonkin. Joku kasvu päättyy aikaisemmin, joku kasvu päättyy myöhemmin. Tämä on vuodelta 1972. Silloin piirrettiin tällaisia käyriä, että miten maailman eri tilanteet tulee etenemään. Ja aika hyvin ollaan niillä vuonna 1972 piirretyillä käyrillä pysytty. Eli se on ollut hyvin toimiva ennuste. Ja siinä ennustetaan, että aletaan olla siinä pisteessä, että kohta käy ruoantuotanto kärsimään, kohta käy teollinen tuotanto kärsimään. Ja resurssit loppuu, joka sitten aiheuttaa paljon ongelmia yhteiskunnassa. Hyvin haasteellinen tilanne, ei ole kivoja lukuja, mutta tältä niin kuin tämä tilanne näyttää joka tapauksessa tällä hetkellä. Ja sitten puhutaan, että miten me sitten pystytään tästä näin siirtymään eteenpäin. On siellä onneksi jotain valon pilkahduksia, esimerkiksi siis akku, aurinko, tuuli ovat sähköntuotantomenetelminä toimineet ja yllättäneet ennustajat. Kun näitä ennusteita on piirrelty, niin kukaan ei oikein ole pystynyt ajattelemaan, miten nopeita näiden uusiutuvien energioiden tuotanto tulee kasvamaan. Ja se on niin kuin sellainen yksi mukava indikaattori siitä, että ehkä tässä on vielä jotain mahdollisuuksia. Ja teknologia itsessään, teknologia on minun lempiaiheita ja on ehdottomasti sitä mieltä, että teknologia pystyy ratkaisemaan tosi paljon ongelmia. Meillä ehkä haasteena tulee se, että pystyykö se ratkaisemaan ne kaikki ongelmat tarpeeksi nopeasti, vai että pitääkö tehdä jonkinlaisia ilmastotoimenpiteitä. No miten sitten matkailun kehittäminen tällaisessa tilanteessa toimii? Niin kuin teoriassahan matkailun kehittäminen on helppoa, ja tämän mukaan niin kuin melkein kaikkialla maailmassa toimitaan vielä, että valitaan ne asiakasryhmät,
eri kausille, eri tuotteille, jotka niitä tuotteita ja matkailupalveluita arvostaa. Tai sitten keskitytään esimerkiksi yhteen tosi hyvään kauteen, niin kuin tosi monet rantalomakohteet ja melkein Lappikin on pitkään tehnyt, että meillä on yksi tosi vahva kausi ja sillä eletään koko vuosi. Lapissa toki nyt avataan sitä kesää aikamoista tahtia nimenomaan sen perusteella, että kuinka hyvin se talvi on tuottanut, niin se mahdollistaa ikään kuin investoinnit myös siihen kesäkauteen. Sitten tietysti kohteen markkinointi, se voisi olla oma esityksensä, oma kurssissa suurin piirtein, mutta periaatteessa se tiivistyy siihen, että pitää nousta tietyn kohderyhmän ykkösvaihtoehdoksi, kun he miettivät lomakohteiden joukosta valinta, että minne matkustaisi seuraavaksi. Niin mitä korkeammalla siinä listalla lomakohde on, matkakohde on, niin sen parempi. Sitten tietysti digitaalisuus ja matkajärjestöt ja kaikki muut, että se ostaminen on helppoa. Ja lentoyhteydet, että tänne pääsee helposti. Ihmiset arvostavat helppoutta. Se, että puhutaan kestävyydestä, niin se ei vielä valitettavasti ole todella korkealla siellä, että ihmiset päättävät, että tonne en mene, koska se ei ole kestävää. Jos se on helppoa ja halpaa, niin suurin osa ihmisistä menee. Totta kai nämä on sellaisia nousevia trendejä, että nähdään, että yhä enemmän ihmiset tekevät vastuullisia päätöksiä. Meille on noussut esimerkiksi hitaan matkailun ilmiö, jota meilläkin niin kuin Katja ja kollegat tutkivat hankkeessa tällä hetkellä. Että osa ihmisistä ottaa sen valinnan, että minä en matkusta lentäen ja suunnittelee sitten lomat sen ympärille. Sekin on ihan mahdollista. Sitten tietysti kohteeseen kun päästään, niin siellä pitää mahdollistaa se elämys. Ja se pitää olla sellainen, että ihmiset ovat valmiita kertomaan ystäville ja tuttaville. Ja esimerkiksi niin kuin Etelä-Savosta tällä hetkellä kerrotaan aika hyvin, ainakin TripAdvisorin perusteella. Me ollaan myös ajateltu, että, ja ainakin itse olen ajatellut, että se elämys on nimenomaan muutos. Eli me myydään jonkinlaista muutosta niille asiakkaille, millä tavalla tämä matkailutuote tai palvelu tai matkakohde heidän elämänsä muuttaa ja vaikuttaa. Ja se on ehkä sellainen niin kuin ajattelumalli, että meidän pitää myydä sitä muutosta, mahdollistaa se muutos asiakkaille, joka myös auttaa sitä ymmärtämään sitä asiakasta paremmin. Ja sitten kaikki tämä pitäisi tehdä kestävästi ja eettisesti. Mutta sitten Itä-Suomessa niin meillä on käytännössä tosi paljon, ja ei pelkästään Savonlinnassa, puhun nyt ylipäätänsä Itä-Suomen laajuisesti. Nämä samat ongelmat niin toistuu monessa paikassa. On yhteistyön vähyys ja resurssien pienuus. Ja siis silloin kun Visit Finland lanseerasi tämän Lakeland-mallin, niin minä olin hirmu innoissa siitä, että jes, viimeinkin saadaan koko Itä-Suomi painamaan yhteen hiileen. Mutta sitten kohta meillä oli Arctic Lakeland ja kohta meillä oli Saimaa ja sitten meillä oli Savo on nyt ja ihan kokonaan niin kuin taas kilpaillaan siitä, että kuka on siellä matkanjärjestäjien aakkoslistalla korkeammalla kuin toiset. Ja minun mielestä tämä on sellainen asia, jossa me nyt ei olla saatu tätä yhteistyötä vieläkään toimimaan. On se kehittynyt tässä 15 vuoden aikana, kun on näitä hommia tehnyt, mutta ei se vieläkään ole siinä laajuudessa. Lappi tekee hyvin, että ihan sama, että mikä yritys on mikä kaupunki, mikä kunta, mikä kohde, niin siellä aina sanotaan Lapland Finland jossain. Niin ihan samalla tavalla meillä pitäisi kaikkien puhua Lakeland Finlandista tai mikä ikinä se termi sitten onkaan, mutta se pitäisi valita yksi termi ja pysyä siinä. Tämä on hauskaa, että jos mökin ja Itä-Suomessa markkinoidaan Suomea, niin tällä hetkellä Suomen markkinointi kääntyy pääkaupunkiseudun ja Lapin eduksi, koska ne on ja Lappi. Ja sitten tämä investointituotos, muna-kana-ongelma, eli jos halutaan matkailua kehittää, niin se ei niin kuin toivomalla kehity, vaan ekana pitää olla investoinnit ja sitten ehkä se kehittyy. Ehkä. Ja matkailussa tietysti ongelmana on nimenomaan tämä julkisen tuen puute. Ei yksikään yritys omista Lakeland-brändiä, eikä yksikään yritys omista Itä-Suomea, tai yksikään yritys omista Savonlinnaa tai Joensuuta tai mitään. Et siinä tarvitaan sitä julkista tukea myös, että saadaan tämä homma pyörimään. Vetovoimaisia kohteita pitäisi olla enemmän. Niitä rakennetaan nyt tällä hetkellä ja tosi hyviä investointeja alkaa olemaan Itä-Suomi pullollaan, eli sitä infraa alkaa viimein syntymään ja se mahdollistaa uudet jutut. Kansainvälinen kilpailu on tosi kovaa, erityisesti se keski-eurooppalainen kesämarkkina, ehkä yksi maailman kilpailuimmista markkinoista, ja se on myös monesti Itä-Suomella se päämarkkina, niin kuin nähtiin siellä. Tietysti tänne on vaikea tulla. Tarvitaan niitä lentoyhteyksiä taikka sitten jotain uudenlaista kohderyhmäosaamista.
Ja sitten se osaamisen puute, että pystytäänkö me innovoimaan, onko meillä ihmisiä, jotka pystyvät tekemään oikeasti uudenlaisia asioita riittävässä mittakaavassa. Sehän tässä on, ettei riitä, että on 1 tai 2 yritystä, vaan että se pitää olla skaalaa ihan riittävästi. Nämä kaikki kun yhdistää nyt viimein, niin onko täällä mahdollisuuksia kasvuun? No Lappi on tehnyt tosi hienon kasvun. Katsotaan, täällä on paljon itäsuomalaisia, Etelä-Savo, Pohjois-Savo, Pohjois-Karjala, Kainuu, Lappi. Hyvin samankaltaiset viivat. Kainuu on vähän nostanut asemiaan täällä Suomen markkinoilla ja tehnyt erityisesti kotimaisten matkailijoiden kanssa hyvä. Mutta Lappi on ihan omilla lukemilla. Voi aina kysytä, voiko Itä-Suomesta tulla seuraava Lappi ja mitä se vaatisi. Lappissa on kasvatettu esimerkiksi tämä majoituskapasiteettia tosi paljon. Lappia kun lähdettiin viemään 90-luvulla kansainvälisille markkinoille, siellä oli miljoonien eurojen markkinointikampanjat, että saatiin ne kohderyhmät ensimmäisenä kiinnostumaan. Se vaatii aikamoista yhteispeliä täällä Itä-Suomessa, että pystytään saavuttamaan se kriittinen massa niin markkinoinnissa kuin tuotekehityksessä. Saimaa-termiä katsotaan, että kuka maailmalla ehtii Saimaata. Tämä on 5 vuoden Google Haut Saimaa nimestä, niin ei ole kovin kummoista muutosta tapahtunut. Ja melkein kaikki etsijät ovat suomalaisia tai Suomesta, ketkä ehtivät Saimaat. Että ainakaan vielä ei Saimaa ole ikään kuin käsitteenä breikannut tuolla kansainvälisillä markkinoilla. Lake Saimaa Purest Finland on se brändi, mitä ainakin tuolla nykyisessä matkailustrategiassa viedään. Mutta voin kyllä sanoa, että ei ne tulokset nyt kovin kummosia tuon Saimaan osalta ainakaan vielä näytä olevan. Tärkeää onkin sitten, mikä oikeasti on se kysymys, mikä meidän pitää ratkaista. Voidaanko tehdä kestävää kasvua on älyttömän vaikea niin kuin yhtälö. Jos katsotaan noita tilastoja, jos katsotaan tutkimuksia ja dataa, mitä meillä on, niin mitä enemmän kasvetaan, niin sitä enemmän matkailijoita, sitä enemmän päästöjä yleensä. Et minun mielestä tämä kestävä kasvu on hyvin melkein sellainen niin kuin tautologinen termi, että vähän niin kuin kumoaa itsensä. Kasvu on ihan ok, siitä voidaan puhua, ja niin kauan kuin kansainvälinen matkailu kasvaa, ihmiset lentää, niin ei se niin kuin alueen matkailun kasvattaminen sitä planeettaa yhtään enempää rajoita. Ongelma on siinä, että ihmiset matkustaa niin paljon, ja tietysti nimenomaan se matkailumuodot, mitä he käyttävät, nimenomaan se kuljetusmuodot. Et mikä on se oikea kysymys, mitä tällä alueella pitää kysyä, Savonlinnassa pitää kysyä? Se on ehkä matkailustrategiassa ainakin määritelty niin, miten kasvatetaan matkailijamääriä ja matkailutuloa. On se tämänhetkinen kysymys. Kohta uudistaa strategiaa. Mikä on sitten se seuraava kysymys? Totta kai se on niin kuin alueen kuntalaisten, ihmisten, yrittäjien päätettävissä. Onko tämäkin voisi olla ihan ok-taso? Minkälaista kasvua halutaan ja mihin? Ja niin tämä on se iso keskustelu. Jotenkin kaikki strategiat sanoo, että meidän pitää kasvattaa matkailijamääriä ja matkailutuloa. Ja minusta vähän tuntuu, että jos olisi ehkä aika miettiä kuitenkin jotain aivan uutta ja ehkä jopa radikaalia, koska niin kuin markkinoinnissakin niin tärkeintä on erottautua porukasta. Oikeasti olla täysin erilainen, koska erilaisuus kiinnittää aina ihmisten huomio kaikkein parhaiten. Ja se vaatii, että tehdään jotain radikaalia. Ja tämä on niin kuin kaikkein vaikeinta. Siellä teoriassakin oli, että meidän pitää erikoistua ja erilaistaa markkinointi. Mutta se on älyttömän vaikeaa miettiä jotain, mitä ei ole vielä olemassa. Mutta ikään kuin sellaista pitäisi tehdä, että erottautuisi sitten kaikesta siitä, mitä on jo olemassa. Ja se vaatii sitä osaamista ja sitä, että pystytään ajattelemaan tätä asiaa niin kuin vähän isommalla mittakaavalla. Ja se tuo eväät sille, mitä täällä halutaankin saavuttaa. Sellainen puolituntinen. Kiitoksia kuuntelusta ja mielellään kuulen Hannun kommenttipuheenvuoron tähän ja sitten käydään yhdessä tätä keskustelua. Eli tämä on tällainen niin kuin jatkuva oppimisprosessi itse kullekin ja aina älyttömän mielenkiintoista eri alueilla jutella paikallisten toimijoiden ja ihmisten ja kansalaisten ja kuntalaisten kanssa näistä aihepiireistä, jotka on ikään kuin meidän kaikkien agendalla joka tapauksessa. Kiitoksia. Joo.
vähän ajan päästä. Mennään ihan heti siihen esitykseen vaan, mutta otan se esille vaan. No hei, voidaan ilmeisesti jatkaa ihan Kyllä. samaan syssyyn. Mä sain tuon Juhon esityksen etukäteen ja tutkailin sitä ja tietyltä osin se oli vielä pelottavampi, mitä ensilukemalta näytti muutamissa asioissa. Mutta tuo ilmastonmuutos yllättää, tai se ilmastonmuutoksen niin kuin rajuus yllättää aina. Minäkin olen seurannut asiaa eri tilanteissa ja tilaisuuksissa. Ja edellisen kerran kuuntelin asiaa pari vuotta sitten, ja nyt tuntuu tällä välillä asiat kehittyneen niin kuin todella voimakkaasti. Että kyllä jokaiselle varmaan tulee tunne, että jotain meidän pitää tehdä, että mitä se voi olla yksilötasolla, se on sitten oma lukunsa, mutta jokaisen pitää olla näissä talkoissa mukana. Ei sitä pysty pelkästään valtiot eikä maakunnat tekemään, vaan kyllä se lähtee myöskin sitä yksittäisten ihmisten toiminnasta. Mutta sitten jos mennään tuohon kehitykseen, mitä tässä on tapahtunut 1995-2023 välillä, eli mihin tuloksiin on päästy 30 vuoden aikana, niin ne luvut on aika dramaattisia ja aika huonoja, ja varsinkin tämä, jos me ajatellaan joskus, mietittiin, että Saimaa kilpailee Lapin kanssa, ja sitä on tavallaan tehtykin, niin tämän 30 vuoden aikana Saimaalla, jos mitataan yöpymisvuorokausia, niin kasvua on tapahtunut 5%. Siis 30 vuoden aikana 5%. Ei ole kovin suuri vuosikasvu. Lapissa samaan aikaan kokonaiskasvu on ollut 112%, ja ulkomaalaisten osalta se on ollut 264%. Että nämä on aika isoja eroja. Savonlinnassa ja Etelä-Savossa 30 vuoden aikana on saatu aikaan -6% kasvu, eli on menty alaspäin. Eli tästä on hyvä lähteä ponnistelemaan uusille urille, kun ajatellaan seuraavia vuosia, niin joku voi miettiä, että mitä täällä on touhuttu 30 vuoden ajan, kun ei ole saatu mitään aikaan. Siis tällä tavalla mitattuna. Mutta pitää muistaa, että yöpymisvuorokaudet ei ole se ainoa mittari, ja me voidaan mitata tietysti, että mitä tuloa rahallisesti tänne on saatu. Ja totta kai se rahallinen tulos on huomattavasti parempi, mitä se oli 30 vuotta sitten, koska esimerkiksi majoituksen hinta on tuplaantunut tällä välillä, eli raha liikkuu enemmän. Mutta sitä voi pohtia, että mitä Lappi on tehnyt tänä aikana. Aikanaanhan Lappiin ei kukaan esimerkiksi matkustanut talvella. Saksalaiset bussiryhmät ajeli sinne halpamatkoja kesäkaudella, ja sitten yhtäkkiä saatiin aikaan muutos, että talvesta tulikin Lapin pääkausi ja kesä hiljeni sitten vastaavasti. Ja se on ollut pitkä prosessi Lapissakin päästä tähän menestykseen. Se on vaatinut erittäin sitkeää niin kuin yhteistyötä, vaatinut matkailuorganisaatiolle tehokkaita vetäjiä, ja esimerkiksi Rovaniemen matkailuorganisaatiossa on vissiin 200 yritystä kuntien lisäksi osakkaina.
Eli yhteistyö on viety hyvin pitkälle siellä. Eikä täälläkään yhteistyöstä ole sinällään puutetta. Meillä on hyviä esimerkkejä tällä alueellisella, paikallisella tasolla. Esimerkiksi vaikka Järvisydän-verkoston yhteistyö. Se on äärettömän hienosti toteutettu operaatio. Että kyllä yhteistyötä osataan tehdä tällä alueellisella, paikallisella tasolla, mutta sitten valitettavasti tämä laajempi yhteistyö, jos puhutaan Saimaasta, Saimaan vesistöalueena, joka minulle merkitsee 4 maakunnan aluetta aina tuonne Pohjois-Savoon perukoille saakka. Tämä yhteistyö loppui vuonna 2008. Se käynnistyi aikanaan 1938 ja päättyi sitten tuossa 2008. Ja mä luulen, että silloin menetettiin aika paljon mahdollisuuksia tämän Saimaa-brändin esille tuomiseen. Kuten tuossa Juhonkin esityksessä selvisi, niin ei sitä kovin paljon haiskella mistään, eikä siitä tiedetä mitään, mutta se johtuu vain siitä, että sen eteenpäin viemiseksi on toimittu liian pienillä palasilla. Ei tämä yhdistelmä Etelä-Savo ja Etelä-Karjala riitä pelkästään siihen, sitä kutsutaan nykyisin Saimaaksi. Ja niin kuin todettiin, niin tämä Lakeland-kuvio pilkkoi tämän alueen vielä pienempiin paloihin, että se on yhtä sekamelskaa. Mutta tästä pitää nyt miettiä ja ottaa asiaa vähän kiinni tältä pohjalta. Tämä on kuitenkin, jos me ajatellaan matkailuympäristönä vaikka Savonlinnan seutua, Etelä-Savoa tai koko tätä Saimaan järvialuetta, niin tämähän on uskomattoman upea matkailualue. Minun on vaikea kuvitella tämän monimuotoisempaa ja parempaa aluetta, mutta meidän täytyy nyt vähän koota voimia yhteen ja pohtia tulevaisuutta uudestaan. No, matkailun kohderyhmät tuli tuossa Juhollakin, tai tuli esille, että matkailu on periaatteessa helppoa valitaan kohderyhmä tai valitaan joku kohde, markkina-alue ja sieltä sitten pienempiä kohderyhmiä. No, periaatteessa se kulkee näin, mutta sitten pitää miettiä myöskin sitä, että mikä on, sanotaan tämän kestävän kehityksen mukaista, niin kannattaako meidän enemmän pyrkiä saamaan tänne kotimaisia matkailijoita, jotka eivät lennä, voivat tulla junalla, voivat tulla sähköautoilla, vai tavoitellaanko voimakkaasti kansainvälisiä markkinoita. Ja molempia on ehkä hyvä tehdä, mutta mä uskoisin, että meidän on helpompi kasvattaa huomattavassa määrin kotimaisten matkailijoiden määrää tällä koko Saimaan alueella. Venäläisten matkailu kun päättyi, niin tämä Saimaan alue menetti 300 000 yöpymisvuorokautta, mikä on todella suuri määrä. Lapissa semmoisia menetyksiä ei koettu, mutta täällä se on pysyvä tilanne, että meiltä hävisi tavallaan yhdessä yössä 300 000 yöpymisvuorokautta, eikä niitä saada sieltä enää takaisin. Mä luulisin, että tätä vetovoimaa on, mikä tällä alueella luontaisesti on, niin sitä on hyödynnetty puutteellisesti ja se on niin kuin jatkuvan mietinnän asia sekä yritystasolla että matkailuorganisaatioiden tasolla, kaupunkien, maakuntien tasolla, että miten siihen voidaan paneutua paremmin. Se tarkoittaa aika pitkälti varmasti tuotekehitystä, tuoteideointia sopiville kohderyhmille. Onko siihen riittävästi resursseja vai onko resursseissa vajausta? Ja jos on vajausta, niin pystytäänkö me lisäämään jollain tapaa siihen resursseja? Kaikki raha on tänä päivänä tiukassa. Pankit ei lähde hevin rahoittamaan yritysten investointeja muuta kuin täysimääräisillä vakuuksilla, joita juuri kenelläkään ainakaan yksityisillä yrityksillä ei ole.
ja kunnat ja maakunnat on aika tiukoilla rahallisesti. Mutta vaikka suossa ollaan, Juha Mietokin oli siellä ihan omasta halustaan ja nousi sieltä aina parempiin tuloksiin, niin me voidaan tehdä ihan sama juttu. Mä pyöräytän muutaman dian, jotka tukee tätä vähän samaa asiaa. Eli minusta tuo on ensimmäinen asia, että pystytäänkö me näkemään tämän Saimaan päästä päähän. Se on ilman muuta Euroopan suurin tämmöinen yhtenäinen järvialue, jossa vesistöt on kytköksissä toisiinsa ja siinä riittää seikkailtavaa todella pitkäksi aikaa, millä välineellä siellä sitten tahtoo liikkuakin. Muistetaanko me riittävästi nämä meidän luonnon tärkeimmät asiat? Meidän pitää tehdä aika paljon töitä näiden eteen, että tämä tilanne säilyy. Esimerkiksi tuo norppa tuolla pääsee meitä morjestelemaan ja näyttäytyy myöskin matkailijoille. Nyt kun loskaisella kelillä ajeli tuosta linnan ohi Nätkin kaupungin osasta tänne, niin olisi ollut mukava nähdä jotain piristettä esimerkiksi, että meillä on täällä oopperakaupunki, meillä on oopperajuhlat. Nyt tämmöisellä säällä se pitäisi sillä linnan valoseinillä olla näkyvissä tämä sanoma. Että sitä ei voi rajoittaa vaan siihen, että kun ooppera lähestyy, niin pari kuukautta ennen laitetaan läpyskät liehumaan ja sitten kun oopperat häviää, niin sitten taas lasketaan ne alas. Tämä on niin tärkeä asia Savonlinnalle, että meidän pitäisi irrottaa sitä kaikki. Ei pelkästään sitä, että opera saadaan linna täyteen joka esitykseen, vaan tämmöinen ympärivuotinen tunnelma, imago, että tämä on tosiaan oopperakaupunki. Ja tässä on minun mieliaihe tämä Suomen suurin sisävesilaivasto ja myöskin Suomen suurin höyryvesilaivasto tai höyrylaivakalusto täällä koko ajan olemassa. Reittejä on vaikka kuinka paljon, voidaan tehdä monenmuotoista toimintaa ja voidaan tehdä itse asiassa aika pitkällä kaudella. Puhutaan avovesikaudesta, en puhu kesäkaudesta, vaan avovesikaudesta. Ja kyllähän laivurit täällä tekeekin hyvää työtä, mutta minusta tämä laivaliikenne ei ollut riittävästi Savonlinnan matkailumarkkinoinnin eikä brändäyksen keskiössä. Ja tätä ei löydy muualta Suomesta tässä mittakaavassa. Sitten talveen liittyen meillä on myöskin yhtenä vetovoimatekijänä Suomen pisimmät retkiluistelureitit Punkaharjulla, Oravi, Järvisydän linjalla, Linnansaaren kansallispuistossa. Ja tälle on aika selkeä kansainvälinenkin kohdemaa ja se on Hollanti. Siellä sukupolvesta toiseen muistetaan nämä perimätietona siirtyy nämä vanhat ajat 11 kaupungin luistelu silloin kun kanavat oli jäässä. Ja se todellakin siirtyy perimätietona. Jokainen 20 kaveri tietää tämän käsitteen 11 kaupungin luistelu ja oikein jalat syyhää, että pääsipä jonnekin luistelemaan. Siinä on yksi pointti. Punkaharjulla on upea lumikenkäpuisto, jossa on 8 reittiä. Se on matkailijoille tehty helpoksi. Autetaan löytämään noita liikuntamahdollisuuksia. Tuossa niitä rinkuloita, punaisia rinkuloita näkyy ympäri Punkaharjua. Tämäkin on sellainen aktiviteetti, joka on niin kuin aina kun lunta on edes jonkun verran, se on hyvin helppo toteuttaa. Ja eikä meidän tarvitse miettiä aina sitä, että haluaisiko ihmiset mennä laskettelemaan. Suuri osa ihmistä ei halua mennä laskettelemaan, jotka täällä lomailee, vaan ne haluaa tehdä niin kuin jotain muuta, ottaa luontoelämyksiä vaikka lumikengillä.
Sitten se suuri kysymys, joka täällä on vuodesta toiseen pyörinyt ja on nyt tämmöisessä odotustilassa, on tuo, että saadaanko me herätettyä tämä meidän yksi matkailun mammuttimaisista vetovoimatekijöistä uuteen loistoon, tai ainakin sille tasolle, mitä se oli joskus ammoisina aikoina. Ja mä uskoisin, että nämä tämän päivän asiat, virtuaalitodellisuus ja tekoäly ehkä jonkunlaisena yhdistelmänä pystyisi niin kuin luomaan tähän uutta. En usko, että se perinteisellä taiteella tulee enää ikinä toimimaan, jos saadaan liikkeelle. Tapahtumat on tietysti, joita siellä jo tehtiin tuossa yhdessä vaiheessa, niin hyvä juttu. Voitte tuon nimen laittaa mieleen ja googlata vaikka Whiteboard Original Sveitsissä. On tämmöinen ekoluksuskohde. Tuo majoitusrakenne on tuommoinen niin kutsuttu dome. On tuommoinen kolmiorakenne ja se säästää energiaa noin 30% verrattuna vaikka tavalliseen puurakenteeseen verrattuna. Sekin on ihan tieteellisesti tutkittu ja näitä rakenteita on jonkun verran Suomessakin muutamassa pohjoisen paikassa, mutta pienimuotoisesti. Nuo on vaihtaa vielä väriä vuoden ajan mukaan ja on laitettu tuollaisille jalusten rakenteille, että siellä ei ole tehty mitään maankaivutöitä. Että se, kun tuommoinen dome poistetaan, niin siitä ei jää, jos poistettaisiin, niin siinä ei jää mitään jälkiä. Ja tuommoiset alppimaisemat sieltä löytyy ikkunassa. Tässä on aika paljon, näillä on todella pitkälle viedyt periaatteet tässä ekologisuudessa ja kestävässä kehityksessä, vastuullisuudessa. Muun muassa sinne palkataan työntekijöitä ainoastaan lähialueelta. Jokaisen työntekijä on tultava töihin joko polkupyörällä tai kävellen, tai joku voi työntää kaverin vaikka maitokärrillä, mutta ei millään motorisoidulla laitteella. Ja se on niillä tiukka periaate, eli siinä niin kun lähdetään sitä paikallisen väestön työllistämisestä ja myöskin kaikki raaka-aineet hankitaan todella tiukasti sieltä lähimaastosta. Tämä on hyvä esimerkki, jos teillä on Sveitsissä joskus mahdollisuus liikkua, niin käykää katsomassa. Sitten tuolla on tuommoinen Visit Finlandilla on yllättävää kyllä tämmöinen hyvin harkittu ja tieteellisesti tutkittu kohderyhmä, modernit humanistit, jossa on minusta kaikkia niitä piirteitä, mitä tämä meidän Savonlinnan seutu voi tarjota. Tuossa näkyy tuommoisia segmenttejä, luontonautiskelijat, luonnon ihmeiden metsästäjät, aktiiviset seikkailijat. Tämä on Visit Finlandin niin kuin strategiassa tällä hetkellä oleva asia. Ja tämmöisiin pitäisi myöskin tarttua. Mä luulen, että elinkeino ei ole tähän riittävän voimakkaasti kaiken kaikkiaan tarttunut, että pusketaan niin kuin noita eteenpäin. Ja tämä on ollut jo, mä muistelen, että tämä tehtiin yli 10 vuotta sitten. Ja tämä perustuu laajaan dataan, jota tutkittiin 6 eri maassa. Ja sitten purettiin sieltä tuommoiset segmentit esille. Minäkin olin siinä työssä aikanaan mukana ja uskon, että tuo toimii kyllä. No, pakko käyttää joskus oman vähäisen älyn lisäksi tekoälyä, ja kun tekoälyltä kysyttiin tämmöinen yksinkertainen kysymys, mikä on matkailijoille parasta Saimaalla, niin minusta tekoäly osasi vastata siihen aika hyvin. Eikö se suurin piirtein ole? Mutta muuten ei pelata tällä tekoälyllä pelkästään, vaan kyllä meidän pitää käyttää sitä omaa älyämme ja nimenomaan tämmöistä parviälyä. Eli mietitään niin kuin
ryhminä sitä, että miten me pystytään kehittymään. No tässä oli minun vähän ylimenneet kommentit tuohon Juhon puheenvuoroon, mutta mä oon kyllä ihan samoissa ajatuksissa kuin Juhokin näistä. Ja tiedolla johtaminen on ollut semmoista mantraa, mitä on hoettu, mutta kyllä se kuitenkin totta on, että meillä pitää olla paljon tietoa, että me pystytään niin kuin johtamaan tuota kehitystä. Ja tietysti taidolla johtamistakin siinä tarvitaan. Kiitoksia. No niin, matkailu avartaa ja onhan ihan tieteellisiä perusteita sillekin, että liikunta ja liikkuminen on eräs hyvinvoinnin kulmakivi. Ja tämmöiseltä pohjalta toivon nyt sitten lisää kysymyksiä ja kuljettajan tätä, jos tuntuu, että ääni on. Onko pakko vähän? Ei ole pakko siihen puhua. Kuuluuko minun ääni näin? No, se menee puhu vaan siihen, kun se menee tuonne talteen. Joo. Selvä. Nyt ensinnäkin pyydän anteeksi, että älkää suuttuko. Minä tulen arvostelemaan asioita sekä Suomen matkailua, mutta etenkin Savonnan matkailua. Ja sitten minä olen nykyään puolet vuodesta melkein tuolla Aasiassa, missä minun toinen koti on. Niin minulla on nyt täytyy aikaa vertailla, mitä kaikkea meidän pitäisi tehdä toisella tavalla. Mutta ensimmäisenä mä pyydän, että ensimmäinen luennoitsija, että ei sulla vaan ole vihreiden jäsenkirjaa. Puhuit niin pahasti, kävi korvaan tuo lentoliikenne. Siis lentoliikenne ja laivaliikenne koko maailman päästöistä. Paljon se on? 2%. Joo, lentoliikenne oikein. Pelkästään. Nykyään minä olin EK:n tilaisuudessa 3 viikkoa sitten Helsingissä, niin laivaliikenne ja lentoliikenne yhteensä on vähän yli 2%. Se on todella vähän. Sitten kun katsotaan, mitä kaikkea ne laivatkin kuljettaa, tuovat tuolta Aasiasta tavaraa tänne ja niin poispäin. No, joka tapauksessa se lentoliikenne on, nykyiset koneet, niin kuluttaa niin älyttömän vähemmän polttoainetta, 350 ja 380 kone nykyään, niin se käyttää polttoainetta noin 35% vähemmän kuin aikaisemmat pienemmät koneet. Sitten kun se on täys, niin se on edullisempaa kuin joku henkilöautoliikenne jo sitten. No se siitä. Mutta sitten kun katsotaan tätä matkailua, niin Savonlinnan kannalta, niin meillähän ei ole hirveästi tapahtunut. Pikkusen on rakennettu hotellipuolella esimerkiksi lisää, mutta lähinnä se on ollut entisen paikkailua. Se on ollut sitä koko ajan. Ja minä muistan, aloitin itse tämän matkailuuran 56 vuotta sitten tuolta Satamakadulta, missä minä nyt asun, mutta silloin minä olin Totissa töissä. Ja silloin esimerkiksi oli Suomessa 2 kuuluisaa hyvää ruokapaikkaa. Toinen oli Kalastajatorppa ja toinen oli Hotellitot. Nykyään ei kuulu semmoista, että onko täällä niin kuuluisia ruokapaikkoja Savonlinnassa. Kaikki kilpaa itsensä verille. No se siitä. Toivoisin, että päästäisiin rakentamaan joskus jotain kunnollakin, koska kyllähän paikkakunnalle halutaan matkailijoita, nimenomaan varakkaita matkailijoita, niin silloin pitää olosuhteet olla sitä varten. Vertaan tätä sillä tavoin, että olin silloin, kun korona alkoi, olin Aasiassa, niin vertailin vähän sitä touhua siellä. Siellä valtio antoi koronatukea. Minä puhun nyt, muutin niitä euroiksi. Valtio antoi koronatukea matkailulle noin miljardin, pikkusen vajaan miljardin. Mutta ne korvamerkitsi sille, että
ne piti välittömästi siirtää se 40% tiputtaa hotellihuoneiden ja lentolippujen hintoja. Tällä hetkellä minäkin olen saanut asua 5 tähden hotellissa, siis huoneisto, missä on todella sitä voisi sanoa sviitiksi, 2 hengeltä sviitti, yli 100 ruokalajin aamiaisella maksaa vähän yli 70 vuorokausi. Aika monessa paikassa se on joka tapauksessa alle 100. Ja kun meillä katsotaan kesäaikaa Savonlinnassa, niin 300 tällaista pienestä luukusta, mihin just sovit sänkyyn nukkumaan ja jollain tavoin olemaan. Ne tuntuu aika isolle ne erot kyllä. Meillä on palkkakulutkin ihan toisenlaista. No Kaikki niin muutkin kulut. Mie tiedän sen. Mie tiedän sitä varten, minä vertailen, että mutta sitten on yksi asia, mikä on, niin jotta me tässä matkailussa päästäisiin eteenpäin, niin yksi mihin jokainen meistä voi vaikuttaa, niin asenne ja se palveluasenne ja asiakkaan vastaanottaminen. Siinä meillä olisi kyllä, niin mennään Aasiaan ihan mihin maahan tahansa, niin siinä meillä olisi hirveästi opittavaa. Siellä et näe nyrpetä naamaa, meet sitten kirkkoon tai temppelin tai hotellin tai ravintolaan, niin siellä on nätti hymy jokaisella ja ne toivottelee niin tervetulleeksi ja kumartelee ja sitä tuntee itsensä, että tämähän on hirmuisen mukavaa tämmöinen. Ja nyt Hannu sanoi tuossa yhden asian, niin voin jossain vaiheessa sanoa lisää, mutta niin pitkään me tänne massoja saada Aasiasta ainakaan. Pitää muistaa, Aasiastahan meidän pitää yrittää, koska lähes 70% maapallon ihmisistä asuu siellä päin. Ja siellä on esimerkiksi miljonääriä on Kiinassa enemmän mitä Suomen väkiluku. Miten ne saataisiin pysähtymään tänne? Ja sitten kun me tiputetaan omaa elintasoa 40%, niin sitten me voi sanoa, että me ollaan kilpailukykyisiä. En muuta tällä kertaa enempää. No niin, siellä taisi nousta siellä käsi ensin. No niin, Antti Kaipainen, iltaa. Oma roolini tässä Saimaan matkailussa tulee lähinnä tuolta veneilyn ja vesistömatkailun näkökulmasta. Ja tätä puolta on nyt 10 vuosia jo seurannut tässä ja julkaisen semmoista veneilysaimaa.com-sivustoa. Ja juurikin näitä ongelmia on koittanut ratkoa, mitä tässä on niin kuin esille tullut aikaisemmin näissä esityksissä. Eli hyvinkin tunnistan tämän hankalan maantieteellisesti laaja-alueen ja 4 maakunnan välisen niin kuin yhteistyöpuutteen ja ehkä semmoisen koordinaatiopuutteen tässä. No Saimaalla matkailukehitystä tässä viime vuosina, kun on konkreettisesti niin kuin päässyt näkemään ja myöskin sitten veneilysaimaa kävijätilastoja seuraamalla ja mittaamalla, niin on kyllä nähnyt sen muutoksen siellä tähän kestävämpään matkailuun. Se on mennyt ja toi Saimaan kanava sulkeutuminen oli tietysti iso muutos vene- ja vesistömatkailulle. Satoja veneitä joka vuosi jäi tulematta Saimaalle sitä kautta. Mutta sitten toisaalta viimeisen 5 vuoden aikana kyllä niin kuin esimerkiksi melontamatkailu ja sitten tämmöiset vesijettimatkailut, niin ne on kyllä tosi paljon lisääntynyt ja melojat laajenee tosi paljon niin kuin ihan pohjoisesta etelään ja heitä niin kuin näkee semmoisissa paikoissa, missä ei niin kuin 20-30 vuoteen niin kuin ole voinut edes kuvitella näkevänsä. Ja tämmöiset vesijettimatkailijat on kyllä ihan potentiaalisia asiakkaita, joita kyllä kannattaa huomioida, vaikka vesijetti sillä vähän kestävän matkailun näkökulmasta semmoinen huono kaiku saattaa olla, mutta tämmöinen 2 tai 3 hengen vesijettiporukka, niin helposti varmaan 1000 euroakin saattaa vuorokaudessa jättää rahaa sinne alueelle, missä liikkuvat, eli vesijetissä ei pysty syömään eikä siellä pysty asumaan käytännössä ja sinne polttoainetta tarvitaan.
Eli nämä uudet matkailijaryhmät on kyllä ihan potentiaalisia asiakkaita. Mutta sitten yksi semmoinen, tuossa oli mielenkiintoinen kalvo, missä haettiin semmoista radikaalia muutosta ja semmoinenkin kyllä mielessä on ollut. Ja on miettinyt sitä, että meillähän on siis se Saimaa, se puhdas vesi ja se on niin kuin se, mikä on se, ehkä se meidän Lappi sitten. Ja meidän pitäisi ehkä täällä Saimaalla lähteä lanseeraamaan tämmöistä vesiturismia globaalisti. Eli otettaisiin radikaali askel, ja tämä tarkoittaisi käytännössä sitä, että kun tuolla itse on matkailu maailmalla kuivuuden kärsimillä alueilla, niin siellä hyvin paljon niin kuin viestitetään, että säästä vettä, älä käytä vettä, mieti sitä, ja vesipullo maksaa tosi paljon. Jos käännetäänkin se toisinpäin, tervetuloa Saimaalle, käytä vettä, älä säästä vettä, käytä vähintään 100 litraa vuorokaudessa vettä ja myydään vettä matkamuistoksi sitten vaikka pullotavarana, ei sitten mitään muuta siihen ja niin poispäin. Eli tämmöinen globaali vesiturismi saattaisi olla yksi tämmöinen matkailualue ja kun se kuivuus ja kuumuus ilmastonmuutoksen myötä joka tapauksessa tulee muuttamaan tätä Eurooppaakin matkailun näkökulmasta ehkä jollain aikajänneellä, niin mitä enemmän se etenee siellä Etelä-Euroopassa, niin se saattaa olla eduksi tälle Pohjolalle ja Pohjois-Euroopalle. Mutta nyt ehkä saattaisi olla se momentum lähteä semmoista vesiturismia lanseeraamaan ja ottaa irti se kaikki, mikä Saimaasta ja sitä puhtaasta vedestä on saatavilla. Mutta tämä sitten on myös mietittävää, että mikä se Saimaan kantokyky sitten on, jos onnistuttaisiin siinä. Jotta ollaan kestävän matkailun puolella, niin voidaanko tänne 50 000 ihmistä tuoda melomaan ja veneilemään ja soutelemaan tonne ja paistelemaan makkaraa retkisataamiin, niin se voi olla, että se Saimaa luonto ei enää kestä sitä, se täytyy asiantuntijoiden kanssa miettiä, miten se rakennetaan ja missä ne rajat sitten kulkee. Et siinä saattaisi olla semmoinen mielenkiintoinen osa-alue, mitä kannattaisi lähteä tutkimaan. Siitä vielä näistä kävijämääristä ja muista tämmöisistä, niin Veneily-Saimaa-sivustoa on vuodesta 1996 lähtien tehnyt ja tänä päivänä siellä käy vähän yli 80 000 kävijää vuodessa ja kotimaan matkailu, mitä vaatisi tällä hetkellä niin kuin vene- ja vesistömatkailun osalta, niin kumikanava tänne Saimaalle, eli toimivia kuljetusyhteyksiä Päijänteeltä esimerkiksi, sieltä olisi paljon tulossa veneilijöitä mielellään, mutta kun ei ole vesiyhteyttä. Ehkä tässä joitain ajatuksia nyt tähän sitten ja keskustelun jatkoksi, mutta vesiturismi olisi ehkä semmoinen. No juu, otetaan tuohon kommenttia sitten on siellä, joo. Selvä. Joo, ihan nopeasti. Et Lappihan on tehnyt tosi mahtavaa työtä sillä, että kaikki tuntee revontulet, eikö niin? Mutta revontulet on luonnonilmiö ihan samalla tavalla kuin tämä järviluonto on luonnonilmiö. Minä en näe mitään estettä sille, etteikö tästä järviluonnosta voisi tulla samanlainen ilmiö kuin revontulista, mutta mitä Lapissa tehdään, sitä markkinoidaan, sitä tuotteistetaan, kaikki laitetaan sen ympärille ja se tehdään isossa yhteistyössä, niin kuin tosi isossa yhteistyössä ja sieltä kyllä meillä olisi paljon opittavaa, mutta en näe mitään niin kuin estettä, etteikö toi voisi olla se, mutta siihen pitää vaan mennä niin kuin tarpeeksi isosti ja se on se juttu. Yksi hyvä puoli siinä voisi olla myös se, että se on ympärivuotista, eikä se ole sääriippuvaista, että kun vesiturismista puhutaan, niin pitää sitten jos sataa vettä. Joo. Sitä vettä on myös talvella mahdollista hyödyntää. Joo, ja sehän on ihmeellistä, että se vesi voi olla eri muodoissa esimerkiksi. Jopa tulee tuolta taivaalta alas. Aikamoinen elämys oli kävellä tuosta parkkipaikalta tuohon etuovelle. Joo, hei. Marie-Louise van Toravista, matkailuyrittäjä. Me ollaan just palattu Irlannista. Täällä on matkailijoita mukana tässä, eli me ollaan vuoden verran opiskeltu uudistavaa matkailua semmoisessa Sefort-hankkeessa. Ja mä tässä mietin, että me ollaan niin kuin jokainen varmaan
oppinut paljon, että meidän pitää Anne-Mari yhdessä vielä tehdä semmoinen yhteenveto ja ehkä just miettiä siltä kannalta, että mitä halutaan jakaa sitten muille yrityksille, että mitä me ollaan opittu. Ja vielä itselläkin mulla on pää vähän sekaisin, että osaisin niin kuin jäsennellä, että mitä se niin kuin käytännössä sitten tarkoittaisi. Mutta se, mikä on noussut esiin siinä meidän koulutuksissa, kun puhutaan nimenomaan uudistavasta matkailusta, että kaikki esimerkit, mitä ollaan katsottu ympäri Eurooppaa ja maailmaa, niin ne on pieniä yrityksiä ja perheyrityksiä. Ja sitä aina korostetaan. Eli vaikka tänne tarvitaan investointeja, niin ne ei välttämättä tarvitse olla valtavia, suuria. Mutta tarvitaan kyllä lisää tekijöitä ja tarvitaan kyllä investointeja, mutta semmoinen niin kuin yrittäjyys kunniaan ja pienyrittäjyys kunniaan ja yrittämiseen pitää kannustaa. Se, mikä on tullut esille myös, että matkailuhan ei ole pelkästään ne matkailuyritykset, vaan se on se koko ekosysteemi ja siinä ruokatuotanto aika isona tekijänä ja paikallinen ruoka. Se nousi siinä aika paljon esille myös niissä puheenvuoroissa. Ja sitten ihan kommentti siihen, mitä sä mainitsit tuossa, että melonnasta, niin se on kasvanut. Ja nyt hyppäsin toiseen asiaan, mutta mä mietin niitä matkailu-yöpymistilastoja, niin nehän on poissa tilastoista. Eli melojat, niin ne yöpyvät teltoissa ja sitten myös karavaanareiden määrä on lisääntynyt huomattavasti. Ja ne jättää kuitenkin paljon rahaa alueelle. Ne ostaa ruokaa ja ne ostaa opastettuja retkiä ja näin. Että se, mitä? Ja pyöräma, joo, se on myös kasvanut viime aikoina. Kyllä. Kiitos. Vielä yksi sellainen hauska yksityiskohta pakko tuohon kansainvälisyyteen. Niin. Eli semmoinen hauska yksityiskohta tähän kansainvälisyyteen ja matkailijoiden saapumiseen Saimaalle ympäri maailmaa, niin ehkä eksoottisin henkilö, jonka on tavannut turisti tuolla Saimaalla, keskellä Saimaata, yhdessä retkisatamassa, tästä on jo vuosia aikaa, niin oli Afganistanista. Se oli tosi eksoottinen ja varmasti ei ollut kuin kerran elämässä, mutta Keski-Euroopasta, Espanjasta, Ruotsista, tuolta alkaa olla ihmisiä ja se tietous kyllä Saimasta on myös pikkusen niin kuin mennyt eteenpäin myös maailmalle. Peemin Petteri, hyvää iltaa. Minä ottaisin tämmöisen näkökohan, kun itse on myös tekniikka-ihmisiä varsin autoalalta, niin tästä meidän alueen ja Saimaan matkailusta, että kun autopuolella puhutaan siitä, että 10 vuoden päästä mukaan EU-alueella kiellettäisiin polttomoottoriajoneuvot. Sitten on seurannut tätä meidän matkailukeskustelua ja näistä ideoista ja investoinneista ja tämmöisistä, niin miten meidän matkailulle kävisi, jos meidän pitäisi huomenna puolittaa fossiilisen polttoaineen käyttö meidän matkailussa? Millä me viedään ne ihmiset Oraaviin, millä ne menee Norppa-risteilylle, millä ne menee Melomaan, millä ne tuodaan lentokentältä pois, millä ne lentää sille lentokentälle. Tässä on niin kuin vähän jäänyt silleen, niin kuin pidetään täysin itsestään selvänä, että bensaa löytyy hanasta, kun sitä vaan rahalla ostaa tästä loputtomiin. Ei muuta. Hyvä, siellä on jo seuraava. Hyvä. Iltaa kaikille, mä oon Dimitrovi Asta ja just tästä vesimatkailusta ja tästä melonnasta, että missä muualla voisikaan meloa niin kuin auringon nousussa kuin täällä Saimaalla. Ja ylipäätään tämä melonta, tämä on niin kuin lisääntynyt tälläkin alueella hurjasti. Ja mä asuin tässä välillä muualla, mä asun täällä kauan yhteensä, mutta asuin tässä välillä muualla ja huomasin, että mitä meiltä puuttuu täällä, tämä infra. Meidän pitäisi niin yhdessä luoda se infra, millä ne matkailijat niin näkee, että me panostetaan siihen, että tänne on hyvä tulla melomaan. Täällä olisi niin mahdollisuudet siihen, että niin kyllähän täällä niin
vuokrataan välineitä, mutta meillä ei ole tarjota laitureita, meillä ei ole kajakkisäilytystiloja, meillä ei ole kunnollisia opastetauluja, ne on ränsistynyt tuolla vesistöjen, niin kuin nämä retkisatamat on huonossa kunnossa. Nyt ne niin kuin tarvitaan uuteen ehostukseen. Ja se, että täällä on huikeita reittejä, jota on melottu about 15 vuotta sitten. Että mä viime kesänä tuolla viidakkoveitsen kanssa avasin yhdenkin reitin ja voin sanoa, että se oli aivan huikea, sellaista, ettei ikinä näe missään muualla kuin täällä Savonlinnan seudulla. Ja siihen niin kuin voisi niin kuin panostaa, että meillä on tämmöinen helmi täällä ja se on siis oikeasti, että jos meillä olisi niin kuin se vuokraus ja meillä olisi niin kuin se infra kunnossa, niin me saataisiin kauheasti irti tästä. Ja toinen, mitä, niin kuin, että ympäri vuoden olisi meillä tämä, niin miksi meillä ei ole mitään avantouintiseuraa ja julkista kaupungin saunaa keskustassa? Ja ihmiset pysähtyisivät, ne kävisivät saunomassa, se voitaisiin niin tuotteistaa. Ja tässä on ihan hurjasti potentiaalia ja just tämä yhteistyö, että meidän ei pidä niin kuin tuijottaa, että mulla on oma yritys, mä vuokraan näitä. Mutta jos se yritys tekee yhden laiturin itse tähän ja toinen tekee toiseen paikkaan, niin meillä olisi useampi laituri, meillä on enemmän infraa. Kiitos. Tiedätkö vielä, mikä se on se hirmuhieno melontareitti? Ulpukkareitti. Joo, sen verran lisätään tähän vesimatkailuun, niin miehän on ollut tuolla koko ajan töissä tuolla Taimaassa, että mie en osaa olla tälleen aurinkoa ottamassa rannalla, että töihin mä lähden nyttenkin, kun siellä on kippareista puute, miehiä nimenomaan loukkaantuu moottoripyöräkolareissa ja yleensä kolareissa. Ja se on jännä, nyt viimeiset työpaikat tuli Saopraan ja Joella, ihan siis Bangkokin keskustassa. Siinä on 200 risteilijää. Se joki on välillä, se on 300-400 metriä leveä, välillä se on vähän yli 100 metriä. Ja yöksi tulee sitten ne isot risteilijät, mikä on semmoisessa, mikä on 69 metriä pitkä ja 3-kantinen, 13 metriä leveä. Niin sen kokoisia ja jokaisessa on orkesteri. Ajatelkaa, mikä musiikki yöllä kaikuu siinä joella, kun bändit soittaa ja siellä on nykyään, kun Abbaa kuulee hiivatin hyvin, yksikin tyttöbändi, pelkästään Abbaa soittavat vaan. Ja niin upeata ajella kyllä yölläkin ja sitten sitä tietysti tuntee itsensä ihan tosi kippari, kun siellä on prykalla on 3 henkeä ja saa katsoa, että miten nämä hommat menee. Mutta se, että se liikenne on hirveä, sitten nämä lotjaroikat, kun siellä kulkee koko ajan lotjaliikennettä, aina 4 lotjaa peräkkäin ja yksi vettää eteenpäin ja toinen jarruttaa. Koko ajan sinne ja sitten kun katsoo sitä muuten sitä touhua, niin ei meidän tietysti pidä olla katteellisia, mutta onhan siellä asukkaita on, niin se vesiliikenne vaan siellä on todella tärkeä ja sitten maantielle et voi mennä moottoritielle viemään minkäännäköistä kulkuneuvoa, mikä painaa yli 60 tonnia. Eli se on tavallaan kuorma-autoliikennehan melkein poikki. Sen takia ne kuljettaa niitä jokia pitkin tavarat ylös. Mutta siellä on muutenkin käytetty sitä hyväksi, sitä vesiliikennettä. Joo, minä olen Lammassaaren Elina. Olen ollut mukana tässä Sefort-hankkeessa meidän Lettukahvilan kanssa ja siellä olen samaa mieltä Miisan kanssa tässä niin kuin pienistä tekijöistä, että siitä lähtee tavallaan se meidän niin kuin matkailun niin kuin kärki helposti tässä tämmöisessä kestävässä ja uudistavassa matkailussa, koska se lokalismi on ja autenttisuus on tärkeää. Ja ihan kommenttina tässä nyt teille päin, olen myös Riihisaaren saunaseurassa hallituksessa mukana, että meillä on olemassa saunaseura, joka pyrkii siihen, että meillä olisi se yhteinen sauna tässä kaupungissa. Ja ollaan tehty saunafestivaalia ja muuta, että tavallaan aika ruohonjuuritasolla me nyt täällä toimitaan kuitenkin, että me ollaan
pieniä seuroja, pieniä yrityksiä, jotka tekee aika paljon niin kuin näkyvyyttä tälle kaupungille. Että kyllä mä sanoisin, että myös Lettukahvila on aika tunnettu paikka ja se niin kuin on monesti vetotekijä, mutta mä luulen, että se tulee siitä autenttisuudesta ja siitä pienuudesta myöskin, että se ehkä viehättää myös sitä nykyturistia, että se haluaa kokea jotakin aitoa. Ja musta on ihana, että sä oot käynyt etsimässä niitä vanhoja reittejä, koska myös semmoinen historia kiinnostaa ihmisiä, että tämä on ollut ennenkin hieno paikka, tänne me halutaan palata, että se on niinku semmoinen rikkaus. Palataan tähän historiaan, ja se historia on erittäin tärkeä. Mä oon etsinyt ihmisiä, ketkä on melonnut täällä vuosia sitten, ja kysellyt heiltä paikkakuntatietoja ja tällaisia superhienoja kohteita, ja mitä mä oon sitten kuvannut näitä, ja ollaan retkeilty yhdessäkin tuolla Saimaalla, niin paikkakuntalaiset, savonlinnalaiset eivät edes tiedä sellaisten paikkojen olemassaolosta. Että on todella upea. Ja kuvataan paljon ja kuvataan jatkossa vielä vähän enemmän tätä seutua ja sitten tämä melonta, niin se mahdollistaa niin kuin paikkoihin pääsemisen, mihin et pääse millään moottorikäyttöisellä. Ja tämä on just oikein tämmöistä ekologista ja säästää luontoa ja siellä voidaan liikkua hiljaa. Ei varmasti saimaannorppa häiriinny, koska se saattaa muljahtaa siihen kajakin vierellekin. Mutta tosiaan niin kuin tässä kannattaa hyödyntää nyt vielä niitä edellisiä sukupolvia. Heillä on paikkakuntatietoa, silloin liikuttiin enemmän vesistöissä ja täällä asuu saaristoissa niin kuin porukkaa, niin heillä on tietoa, niin niitä kannattaa niin kuin poimia. No joo, mä oon Juha Jurvelus ja mä kerron semmoisen jutun, joka sattui 1980-luvulla, kun silloin minä meloskelin paljon ja me melottiin Kuopiosta Savonlinnaan. Ja Suvasvedellä sitten pysähdyttiin kaverin kanssa kahdestaan ja ihmeteltiin, kun hirveä määrä melojia tulee vastaan. Ja no sitten se selvisi, että siinä oli saksalainen porukka, jossa oli 3 sukupolvea ja ne oli melomassa Mikkelistä Kuopion vastavirtaan. Ja sitten me on varmaan monta tuhatta kilometriä melonut täällä Saimaalla, niin suomalaisia melojia ei juurikaan vastaan tule. Kaikki on jotain saksalaisia tai muita keski-eurooppalaisia, mitä siellä on tullut. Nyt ehkä on muuttumassa asia, mutta pitää täysin paikkansa se, että paikkakuntalaiset, niin jotenkin tuntuu, että eivät oikein tiedä, että missä ne asuu. Että pitäisi vaan päästä pois jonnekin muualle. Ja sitten vielä Juholle haluaisin esittää kiitoksen erityisesti siitä, että hauskaa, että näissä keskusteluissa niin mainitaan joskus paikalliset asukkaatkin. Että se näkyy Barcelonassa ja noissa isoissa turistikeskuksissa, että mikä Venetsiassa ja muualla. En toivo ollenkaan, että tänne tulee samanlaista hommaa, mutta että nämä on jotenkin niin kuin siinä mielessä vähän vinossa nämä, siis meikäläisen, joka täällä asustelee, niin nämä keskustelut, että aina puhutaan ihan niin kuin meitä ei täällä olisikaan. Sen parempi, mitä korkeammat hinnat. Kiitos. No niin, tähän väliin nyt sitten se juttu, että kun tässä on kuultu käytännön työntekijöiltä tämmöisiä merkittäviä asioita, niin no mitä se käppyröihin ja prosenttilukuihin perehtynyt nyt sanoisit tällaisesta? Ei, tämähän on tosi ja niinku kiva kuulla, että olette yhdellä mielellä hyvin paljon, ikään kuin, että se niinku jotenkin mä ajattelisin, että pitää löytää se oma juttu ja sitten mennä sen kanssa niinku tosi voimakkaasti, että olkoon se sitten melonta, olkoon se sitten tämä vesi jollain tavalla, että ikään kuin niin kuin markkinoinnissa vaikka puhutaan, että pitää mieluummin sanoa yhtä asiaa 100 kertaa kuin 100 eri asiaa yhden kerran. Ja ehkä se on sellainen niin kuin lähestymistapa, joka on meiltä ollut, että Lapissa valittiin revontulet ja niitä sitten toitotettiin ihan kaikessa koko ajan. Ja kaikki teki sitä. Ikään kuin, että sitten se kertautui ja sitten yhdistettiin, okei, revontulet Lappi.
niin sitten samalla tavalla niin kuin pitäisi Järvi-Suomeen ja Itä-Suomeen ja Saimaaseen, minä sanoisin Järvi-Suomi ehkä enemmänkin, niin että yksi juttu pitäisi kansainvälisen matkailijan ja kotimaisen matkailijan yhdistää siihen että heti klikkaa niin kuin nämä jutut yhteen. Ja siinä on niin kuin paljon nimenomaan markkinointityötä, ja markkinoinnissa pitää tehdä isosti yhteistyötä, että se homma lähtee toimimaan, koska se sama viesti pitää tosi monta kertaa kertautua. Mutta ehkä toi, että niin kuin paljon suomittiin tätä 30 vuotta, niin ehkä täällä on kuitenkin sitten onnistuttu siinä, että paikalliset ei ole täysin kyrsiintyneitä matkailuun vielä, joka niin kuin ei ole saavutus, joka kaikkialla on niin kuin itsestäänselvyys, vaan että täällä ollaan vielä, että matkailulla on vielä paljon annettavaa ennen kuin se menee yli, ja ehkä tämä on sellainen niin kuin näkökulma, joka kannattaa tulevaisuudessakin ylläpitää, että sillä on paljon annettavaa paikallisväestölle, mutta se pitää kehittää tietotaidolla ja tiedolla johtamisella ja osaamisella, asiantuntemuksella nimenomaan, että muistetaan myös ei pelkästään niitä päästöjuttuja, koska niin kuin Eurooppa ja Suomihan mehän tehdään tosi hyvää työtä niin kuin monella tavalla. Se matkailija kun tulee tänne, niin täällä on kohtuullisen kestävää kuitenkin matkustaja. Meillä on tosi paljon pieniä ja keskisuuria yrityksiä ja tosi vähän, niin kuin, kun matkailija käyttää rahaa Suomessa, niin tosi vähän siitä rahasta virtaa ulkomaille. Että se on niinku, et meillä on niinku monella eri kestävyyden osa-alueella täällä jo asiat niinku ihan hyvällä mallilla. Niitä pitää vaan voimistaa ja jollain tavalla ehkä se, että jos meidän isoin ongelma on se, että meillä on paljon tai lentäminen tuottaa paljon matkailun päästöistä, niin ehkä se onkin niinku kuvaava, että meillä on oikeastaan vain yksi iso ongelma. Että muutenhan matkailu on niinku tosiaan tulevaisuuden toimiala ja nimenomaan tällaisia elämyksiä ihmiset haluaa ja tätä voidaan tehdä myös hyvin kestävästi. Joo, Pia Karilainen Riihisaaresta Savonlinnan museosta, niin just mitä Juho tässä just viimeisimpänä, niin siihen, että mehän tehdään täällä tosi paljon jo kestävää, mutta me ei vaan ole tajuttu, että ne kaikki mitä me tehdään on kestävyyttä. Tämä pieni paikallisuus, kaikki nämä, niin me vasta aletaan ehkä ymmärtää, mäkin tämän hankkeen myötä, että mitä kaikkea museoilla tehdään. Niin ei ole vaan tullut mieleen, että okei, että nämäkin on kestävyyttä. Se, että on paikallisesti vanhassa rakennuksessa toimitaan ja tuodaan esille paikalliskulttuuria ja näin, niin ne on kaikki kestävyyttä. Niin että se koko tämän väestön hoksauttaminen siitä, että miten paljon kaikkea jo tehdään ja sitten, että saataisiin myös päättäjät ymmärtämään sitä, että mikä tämä alueen arvo ja kulttuurin arvo täällä, niin se on vielä meillä tekemistä sen suhteen. Ja mun mielestä tuolla Irlannissa oli hyvä, kun käytiin aamukävelyllä, niin siellä yksi paikallisten mittari, miten matkailu menestyy, on se, että onko lapsia päiväkodissa ja kouluissa. Jos ei ole, niin sitten matkailu ei ole menestynyt, eli ei ole tuonut työllisyyttä ja tuonut perheitä paikkakunnalle. Niin tämä oli hirmu hyvä, että ei meillä taita Suomessa sillä mittarilla matkailua mitata, mutta ei ehkä olisi ollenkaan huono, että sekin olisi näissä, että miten se tuo alueellista elinvoimaa ja pitovoimaa. Aha, no, tuo käsi taisi nostaa vähän. Joo, yksi kommentti. Tätä ei ole kyllä tässä en sano, että kukaan olisi sanonut näin, mutta monesti kun puhutaan Savonlinnan matkailusta, niin se on hyvin keskustapainotteinen, että puhutaan niin kuin, että kaikki pitäisi tapahtua tässä keskustassa. Ja sitä haluaisin muistuttaa, että tämä on laaja alue ja ne hienot luontokohteet on vähän kauempana. Ja nyt kun Melonta otettiin esiin, niin Linnansaaren kansallispuisto ja Koloveden kansallispuisto on maailmanluokan huippumelontakohteita ja siellä infra on kunnossa. Ja sinne voi ohjata matkailijoita, koska se on valtion maata. Et siinä pitää aina olla vähän varovainen, jos piirtää reittejä, mikä menee yksityiselle maalle. Että pitää olla varma siitä, että se on kaikille ok. Mutta siinä valtion maalla voi olla varma, että se on ok ohjata sinne matkailijoita. Mutta joo, sitä halusin. Mutta täällä nyt ei olla todellakaan oltu kaupunkikeskeisiä, vaan nyt on kyllä katsottu hyvin avarakatseisesti koko Saimaata. Joo. Se ehkä mikä tästä keskustelusta niin kuin puuttuu vielä, niin on niin kuin ne
Saimaan matkailun uhat ja sitten mahdollisuudet, että tässä muuttuvassa maailmassa niin itse koen niin kuin muutamia uhkia Saimaan matkailulle ja ehkä jos konkreettisesti mihin voi vaikuttaa varmasti, niin on toi kaivoskeskustelu, eli tänne Saimaan alueelle on näitä kaivoshankkeita ja tämmöisiä ollut jossain vaiheessa nyt suunnitella. En tunne, mikä se tilanne tällä hetkellä on, mutta aika huolestuttavana sitä keskustelua kuitenkin olen seurannut. Se voi olla semmoinen imagohaitta ja suurempikin haitta sitten, joka kannattaa kyllä vakavasti ottaa. Nyt sitten mahdollisuuksien puolella kuitenkin niin näkisin sitten toi rahoitus ja kaikki tämmöinen, niin se EK:n Itä-Suomi-työryhmän tämmöinen erityistalousalue ja sitä kautta saatavat sitten edut tänne Itä-Suomeen. Ehkä se matkailu on yksi niitä keskeisiä asioita, johon tämmöistä erityistalousalueen tukea voisi sitten jollain tavalla ohjata ja just noita vaikka radikaaleja pilotteja ja kokeiluja saada sitten aikaa semmoisella rahoituksella. Siinä meidän pitäisi olla aktiivisia ja yhteistyötä tehdä maakuntaliittojen ja kuntien ja yrittäjien ja kaikkien kanssa, jotta tämä Itä-Suomi-työryhmän mahdollinen hyöty sitten voitaisiin saada tänne Saimaan matkailulle. Sitten myöskin hyvä on katsoa tämä meidän muuttuva maailma ja kestävästä matkailusta, jos puhutaan, niin polttoaineet ja esimerkiksi veneily sähköistyy myös ja meillä on, just tuli tästä Melonnasta nyt erityisesti mieleen tämä Kolovesi, jossa on moottoriveneilykielto. Mitä se moottori siis aiheuttaa, niin jos esimerkiksi sähköveneellä ajetaan, josta ei lähde ääntä eikä aaltoa, niin onko se kielletty Kolovedellä myös jatkossa? Ei ole. Aha, okei. Okay. Joo. No niin, selvä. Joo. Kiitoksia tästä tiedosta. On siellä norppia. Kun kaikki kiellot tuli, niin norpatkin hävisi. Norppahan menee sinne, missä ihmiset. No onhan siellä vielä melojen liikkuvia ihmisiä kuitenkin. Joo, ei muuta, kiitos. Norppien seurana. Mä voisin täältä vielä sen verran puhua tähän mikrofoniin, että vaikka en olekaan matkailualan ihminen, mutta tästä kun kuuntelee tätä keskustelua, kiitos Juho, oli ihan älyttömän hyvä juttu ja tälle ulkopuolisena haluan heittää tässä vielä yhden keskustelun täkyyn, että musta tuntuu, siis faktahan on se, että meillä on maailman kaunein luonto täällä ja maailman mahtavimpia paikkoja. Mäkin olen kiertänyt ympäri palloa ja asun monessa paikassa ja vasta tulin 3 viikon reppureissulta Aasiasta, missä 2 viikkoa kulutin kiertäen Filippiinien saaristoa. Ja kyllähän meillä täällä nämä on asiat ihan älyttömän paljon paremmin kuin missään tuolla muualla maailmassa. On puhdasta ja on turvallista ja niin edelleen. Kaikki me tiedetään nämä asiat. Sitten meillä on vielä sellaisia luontopalasiakin, mitä ei ole missään muualla maailmassa, niin kuin tuo puhdas vesi ja roskattomuus ja norppa ja niin edelleen. Niin meillä on annettu ihan valtavasti, mutta meidän on tosi vaikea ottaa sitä itse irti, kun me ollaan liian lähellä sitä hienoutta. Ja sitten niin meillä on annettu myös ihan valtavasti hienoutta niin kuin tämmöisten pienten yrittäjien, matkailuyrittäjien, niin kuin, niitä on paljon, niin kuin Lettu Kahvila esimerkiksi tuossa tuli, niin nämä tekee niin kuin meidän seudulle parasta mahdollista juttua ja Oravissa tehdään ihan älyttömän hienoja juttuja, mitkä kaikki on niin kuin, ja tuossa Harjunportissa ja näitä on siis ihan joka puolella, näitä on varmaan satoja täällä seudulla ja kaikki nämä pienet yritykset omaa sen yhteisen haasteen, mikä on myös sen alueen yhteinen haaste. Eli pitäisi olla se yhteinen visio ja strategia siihen, että miten tätä aluetta aletaan viestimään ja markkinoimaan. Ja se on niin kuin se viestintä ja markkinointi, kuten Juho sanoi, niin se on ihan valtava ponnistus. Ja sitä tarvitsee rummuttaa niin kuin vuosia sitä samaa viestiä ja samaa kärki edelleen ja toistaa vaan sitä yhtä asiaa, vaikka se meistä tuntuu kuinka hölmöltä. Ja se on kaikki semmoista, mihin ei niillä yksittäisillä pienillä yrityksillä ole oikein mahdollisuutta.
vaan se nimenomaan pitäisi rakentaa niin kuin sieltä ylhäältä alas koko Saimaan laajuisena viestintätäkynä, piikkinä, mitä lähdettäisiin ampumaan ja mihin ne kaikki hankerahat ja muut rahat käytettäisiin, että se yksi viesti menisi läpi siellä maailmalla. Niin mä koen tämän niin kuin viestinnällisenä markkinoinnillisena haasteena. Me tehdään täällä niin kuin oikeasti tosi hyviä asioita ja tosi oikeita asioita ja tosi kestäviä asioita. Ja kaikki oikeastaan on niin kuin maailman mittapuulla täällä ihan parasta. Mutta se, että ihmiset ei tiedä tästä, eikä suomalaisetkaan edes tiedä tästä, niin siinä meidän pitäisi jotenkin pystyä tekemään yhteistyötä. Aha, tuossa tässä nosti käsiä. Joo, me sain olla mukana siinä Herran Jumala, onko se kohta yli 20 vuotta, niin sellaisessa tutkimuksessa yksi rouva tutki tämä ilmastonmuutosta. Sitä ensimmäisenä kysymyksenä hän heitti mulle, sanoi, että mitäs te teette sitten, kun Saimaa ei jäädy? No me hetken mietimme, eduskunnan pitää säätää uusi vuosilomalaki, että vuosilomat alkaa 1.10. ja päättyy huhtikuun loppuun. Sinä aikana pitää. Että eihän meillä muuten ole minkäännäköistä porukkaa tule risteilyä eikä mihinkään. No siellä oli kesä- että talviyrittäjiä ja miekki sain olla mukana sitten, kun hän väitteli tohtoriksi Oulun yliopistossa tästä samasta aiheesta. Nyt hän on lähettänyt Ohiosta, missä hän on työssä, niin lähettää aina viestiä, että mitä muuta tapahtuu. Ja nyt hän viimeksi kertoi yhden, että vaikka nyt opetettaisiin kaikki liikenne ja kaikki teollisuus ja kaikki, niin paluuta entiseen ei ole enää. Pystytään hidastamaan vielä tätä nykymenoa, mutta ei paluuta entiseen. Sanoin, että nyt täytyy Suomessakin tottua siihen, että Kuopio eteläpuolinen osa, se on 2030, kun tullaan niille luvuille, niin se on samanlainen ilmasto kuin Tanskassa tällä hetkellä. Eli talvella tuulee helvetin paljon, sattaa vettä. Joskus voi olla, että tulee pikkusen pakkasta ja saattaa heittää räntääkin, mutta taas tulee uusi vesisade. Joten nyt kun mennään ulos, niin nautitaan tästä pienestä pätkästä talvea, koska meillä on sitten se ankein aika vielä edessä. Sen verran vielä tuosta pienestä ihmisestä ja paikallisesta ihmistä, mitä tässä on mainostettu ja otettu esille, niin enemmän voisi myös lähteä siitä, että olen ylpeä savonlinnalainen matkailija. Että miksi lähtee Lappiin vaeltamaan, kun se voi tehdä Savonlinnassa, miksi lähtee johonkin ruskeeseen puroon melomaan tuonne johonkin Kainuuseen, kun se voi tehdä sen täällä. Jotenkin tuntuu, että se on jotenkin niin kuin ylevämpää, kun sanoo, että on käynyt mahdollisimman kaukana lomalla. Kun periaatteessa lomalle voi lähteä kotioven ulkopuolelle. Ei sen pitemmälle tarvitse mennä. Että semmoistakin voisi vähän tuoda just niin kuin esille. Ja kun tämä melonta nyt on kerta tämän illan yksi teemoista, niin meillä on tuossa uimahallin rannassa kajakit ja ollaan 10 vuotta tässä paikallisvesillä melottu, niin täytyy kyllä sanoa, että en olisi uskonut, että niin vähän vastaantulijoita. Ihan siellä saa keskenään meloa. Vaikka laji on hyvä, halpa ja suorituspaikat on todella lähellä. Kiitos. No niin, ja vielä jatkan tähän melonnasta yllättäen. Eli tässä on niin kuin tarkoitus laittaa täällä Savonlinnassa ihan oma melontaseura pystyyn, että täällä ei sellaista ole, se tullaan laittamaan. Ja sitten me tehdään niin kuin ihan maan mahtavimmat nettisivut, jossa markkinoidaan myös Saimaata. Ja yhteistuumin tämä ollaan päätetty ja näin myös se tehdään, että itse tällä hetkellä vaikutan tuossa Olavin retkeilijöissä melontapuolella, mutta halutaan enemmän näkyväisyyttä ja sitten se elämys, mikä pitää saada niistä nettisivuista ja sitä mainonnasta, on oltava semmoinen, kun menisi järveen avantoon uimaan, että vedät henkeä, että nämä on tosi huikeet. Ihan todella semmoinen, että sä joudut pidättämään henkeä, että se on niin hienoa. Ja siis maisemat on niin hienoja täällä, että se on
sellainen, että sä joudut oikeasti katsoa, että wow. Tässä on Taimi Lehtilä, en varsinaisesti matkailuihminen ollenkaan, mutta kuuntelen mielenkiinnolla. Niin tässä puhutaan tästä yhteistyöstä ja niin kuin, kokoamisesta, niin minkä tahon sen pitäisi tehdä? Mikä se kokoaisi, koska varmaan halukkuutta on ja niin kuin tarvetta on ja ymmärretään, että siitä olisi hyötyä, mutta mikä taho sen kokoaisi? Se oli toinen kysymys. Ja toinen oli sellainen, kun täällä puhutaan tästä elämyksistä, maisemat ja tuolla luonnossa, rikkumattomassa luonnossa liikkuminen on varmasti ihan yksi elämys sinänsä, mutta tuli mieleen, kun oltiin tuolla Lapissa, niin siellähän kerrottiin tarinoita. Siellä käytiin Raja Joosepin pihassa. Mikä se oli nimeltään se? Ei se ollut siinä, mutta kuitenkin joku, miksi tämä sanottiin sitten pihassa, siitä kerrottiin tarinaa, käytiin jossakin muualla, monessa paikassa, mistä kerrottiin niin kuin siitä paikasta tarinaa, jos tuli sitä historiasta ja kulttuurista mieleen, niin kuka näitä kokoaisi ja tekisi niistä semmoisia niin kuin elämyksiä? Tässä näin, kun ollaan melottu ja käyty esimerkiksi, heitän tämmöisen kuin Raikuu. Siellä on tosi hieno kylä, tämmöinen yhteys tai semmoinen sen Auli, joka mikä tämä niin kuin tämmöinen kyläyhteisö siellä, ja sitten siellä on hyvin hienosti tämmöisiä näitä korsuja, ja että siellä pääsee niin kuin, ja sitten on esitteitä siellä ja tämmöisiä, mutta periaatteessa näitä tarinoita voi kasata, ja se, että miksi mä äsken toin esille nämä paikkakuntalaiset ihmiset ja sitten, että heiltä etsiä tietoa esimerkiksi vanhemmilta ihmisiltä, koska heiltä näitä paikkoja on myös tullut, ja sitten näitä tämmöisiä historiallisia paikkoja, mitä ei monikaan tiedä, niin mä oon näitä pikkuhiljaa omiksi tarpeeksi kasannut, mutta tietoa tulee, ja siis mähän olen omille tai tuonne Facebook-sivuille kasannut ja kuvannut ja laittanutkin, ja mä oon saanut paljon kommenttia ihmisiltä ympäri Suomea myös, että mä oon päässyt luonnon iholle ja he seuraa mun kuvia ja mun retkiä sillä silmällä, että tää on huikean hieno paikka. Ei mun ole tarvinnut matkustella Lappiin. Mä oon ihan täältä poiminut tätä kaikkea hienoutta. Ei tarvitse mennä kauas. No jatketaan vielä. Kyllä. Hei vaan, minun nimi on Anne-Mari Peem ja täytyy sanoa, että näitä tarinoita on koottu tässä viimeisinä vuosina ja nyt ollaan semmoisessa tilanteessa, että Saimaan tarinoita on taittajalla ja julkaistaan sähköisenä ja äänikirjana tässä ennen joulua ja sitten toivottavasti ennen seuraavaa matkailusesonkia myös painettuna kirjana. Ja tämä on siis Sääminkin seuran kanssa yhteistyössä tehty kirja ja Riihisaaren museo on ollut siinä mukana ja se on rahoitettu ELYltä. Tarinoita on siis tulossa. Niin no, ehkä voin sanoa, että tarinoita on jo. Tarinoita Saimalta on semmoinen podcast-sarja, joka on ollut Spotifyssa nyt muutaman vuoden jo. Ja se on vähän niin kuin samaan teemaan, eli kertoo siitä, että millä tavalla näissä saarissa on eletty 100 vuotta, 200 vuotta sitten, ja millä tavalla täällä on niin kuin tehty asioita. Niitä tarinoita, mitä mummot ja papat on ehkä kertoneet tai sitten ei ole kertoneet. Se löytyy siis Spotifysta. Viitetään vielä näihin reitteihin, että tulee tämmöinen isompi elämä. Kyllä. Ja tekijät on siis, me on siinä mukana, ja sitten on Tapani Innanen ja Sanna Melin. Tässä vielä tällä tavalla matkailu liittyy aika paljon mun mielestä niin kuin kulttuuriin. Niin kuin mainitsit tämän Pistala Raikuu kyläyhdistyksen, niin hän sai Taikelta rahoituksen, koska Jonna Nummela haki sitä rahoitusta. Tämä vaatii niitä yksityisiä aktiivisia ihmisiä. Ja tämä vaatii myös kulttuuria, että meillä on tätä jotain, mitä näyttää täällä kaupungissa. No niin, nyt ei noussut
enää käsiä, mutta semmoinen realiteetti tässä nyt tulee esiin, että jotenkin tämänkin illan viestit pitäisi saada maailmalle ja mulla ei ole nyt tarkkaa tietoa siitä, että no mihinkä tätä striimausta nyt sitten käytettäisiin. Niin. Kas siinä yksi kysymys. Ei ainakaan TikTokkiin. Niin. Just tuli sanomasta, että kaikessa pitää mennä Instagram ja TikTok edellä nykyään. Niin. Ja sitten semmoisesta realiteetista täytyy näissä kommunikoinneissa aina muistuttaa tämmöisestä tieteellisestä kiusallisesta tosiasiasta, että yleinen, tarkka ja yksinkertainen ei mahdu samaan kommunikaatiokanavaan. Eli jännittää nyt vähän, kun tuolla näyttää toimittajakin olevan, että no mitenköhän hän nyt tätä tieteellistä seikkaa ottaa huomioon sitten. Olen sitä tehnyt muutaman kerran aikaisemmin. Joo, eli Juhani Heiska on meidän yhdistyksen varapuheenjohtaja. Nyt kävi tosiaan niin ikävästi, että puheenjohtaja Mikko Ripatti ei päässyt paikalle ja minä olen yhdistyksen sihteeri Heikki Härkönen ja yhdistys on siis Etelä-Savon tiedeseura. Ja Janne Neuvonen on tässä yhdistyksen hallituksen jäsen ja pyydettiin mainostamaan, että jäsenyys on mahdollinen, että jos joku haluaa tähän seuraan liittyä, niin se on yhdistys, johon otetaan kyllä jäseniä. Joo, ole. Järjestää tällaisia tapahtumia. Itse asiassa itse on tullut aika vasta tähän mukaan, että Juhani ehkä siihen olisi paras vastaamaan. Joo. Tämä seura on tehnyt aikaisemmin erilaisia ehdotuksia tiedemaailmalle, on pitänyt erilaisia tieteen keskustelutilaisuuksia ja onpa nyt sitten tällä hetkellä jopa tämmöistä asiaa vääntämässä, että no mitä voisi nyt tehdä sille, kun yliopistokoulutus on täällä lamautettu ja muitakin koulutusmahdollisuuksia on. Eli tämä koulutusmahdollisuuksien edistäminen on myöskin tiedeseuran työtä. Joo. No niin, ja sitten meidän illan vieraille niin tämmöiset paikallista kulttuuria, kalastuskulttuuria, Pihlajanvesi ja Puruvesi-siskokset tiedekirja. En tiedä, onko teille tuttu, mutta nämä on tämmöisiä... Just katsoit, onko omaa kuvaa täällä. Ainakin niin. Joo, meidän veneet taitaa täällä jossain olla. Joo. Ja minä löysin oman kalansaaliin kuvan. Joo, mutta niistä realiteeteista, niin kirjastohan sulkeutuu 7 ja kello on 7:15, niin ei ollut tarkoitus jäädä ihan loppuun asti. Kiitos kovasti. Puruveden ahve on kaikkein paras ahvenista. Että... Paras kaloista. No voisi sanoa melkein kaloistakin. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Joo, kiitoksia. Joo.